Tiedätkö, mä muistan hyvin, kun silloin me avattiin Farrouche vuonna 1995, mutta tuon lama alkoi ennen sitä, eli 90-luvun alussa. Silloin hallitus, Paavo Lipponen oli pääministeri, ja hallitus autoi silloin toki nämä pankit ja isot yrityksiä ennen. Ja kuka jäänyt ilman apua? On pieni yrittäjä totta kai, ja me maksettiin, tai pieni yrittäjä maksanut silloin kova hinta. Kun esimerkki, tiedätkö, toi teollisuusliiton puheenjohtaja, mikä nimi, Turja tai jotain, että hän sanoi, että ei haita, jos muutama ravintola menee konkurssi, se ei tuntu missään. Että hän haluaa pelastaa telakkaa, mutta pieni yrittäjä, hän itse saa maksaa hinta ja masennuu ja hänen elämä on pilalle, ei tuntu missään. Mutta se tuntuu kyllä ihmisen kodissa ja elämässä ja näin. Sitä, tiedätkö, silloin kun alkoi korona, muistatko tämä, kun presidentti Sauli sanoi, että me tarvitsemme toisemme. Ja nyt tuntui, että hallitus aikana, että se oli vain puhetta. Että mä en tiedä, että tuntui, että ne vain puhuu ja ne järjestää ja näin. Ja tuntui, että ei ne saa mitään valmiita. Suomen hallitus, me tarvimme teitä oikeasti, että please tehkää jotain. Ja Sanna Marie ja nämä hallitus tuntui, että ne on niin nuoret, ne ei muista, että milloin, silloin kun oli Suomen lama 90-luku, että paljon ihmiset on kärsineet. Please, älä toistakaa sama virhe, please. All right. Kiitos.